Mä oon Petra Laiti, mä oon 24-vuotias ilmastoaktivisti ja mä oon saamelainen. Kulttuurillisesti kestävä yhteiskunta voi tietysti tarkoittaa mitä tahansa riippuen siitä, että painottuuko se siihen kulttuuriin vai siihen kestävyyteen, mutta mä näkisin, että semmoinen yhteiskunta, jossa on paljon kulttuureja, niin se niin kuin kestävyys niiden kulttuurien välisessä dialogissa on tavallaan elinehto sille, että se yhteiskunta niin kuin pysyy vakaana. Eli ajattelisin jotenkin niin, että se kulttuurillinen kestävyys tulee siitä, että niillä kaikilla kulttuureilla on tilaa niin kuin elää niin kuin yhtä aikaa ja että niille annetaan niin kuin tilaa. Silleen, että jos niin kuin jotain tiettyä kulttuuria on selkeästi enemmän, että on valtaväestökulttuuri esimerkiksi, että silti niille vähemmistössä oleville kulttuureille annetaan yhtä lailla tilaa kukoistaa. Ehkä yksi sellainen haaste, jonka näin niin kuin vähemmistökulttuurin edustajana näkee, on ehkä semmoinen tietyn tyyppisen niin kuin suurten massakulttuurien niin kuin illuusion murtuminen, että tavallaan 2000-luvulla ja 2010-luvulla ollaan paljon ruvettu puhumaan siitä, että Suomi ei ole koskaan ollut yksikulttuurinen maa. Ja monille ihmisille, joilla se niin kuin yksikulttuurisuus on kuitenkin se ympäröivä maailma, niin se voi olla aika mullistava niin kuin kokemus. Ja ehkä se haaste on niin kuin siinä, että miten niin kuin siitä niin kuin maailman ja yhteiskunnan kuvan muutoksesta tehdään mahdollisimman rauhallinen ja semmoinen, että kun ihmisillä on tapana pelätä asioita tai suhtautua vieroksuvasti asioihin, joita he ei ymmärrä, ja kulttuurien kanssa se on tosi tavallista, niin tavallaan se, että mitä enemmän me nähdään toistemme kulttuureja ja mitä enemmän eri kulttuurit niin kuin kohtaa, niin miten taataan se, että se on mahdollisimman rauhallista se kohtaaminen. Ja mä näen, että tässä yhtäältä siis niin kuin koululaitos, toisaalta kulttuurimaailma ja kolmanneksi ehkä tämmöinen niin kuin yleinen viestintämahdollisuuksien lisääntyminen on tosi tehokkaita keinoja siihen. No, kansalaisaktivismi, siitä on tosi moneksi. Ja kaiken tyyppistä aktivismia tarvitaan. Monen mielikuva siitähän on semmoista, että seison nyrkkipystyssä tuolla kadulla julistamassa sanomaa, mutta että se aktivismi voi olla myös niin kuin, semmoista rauhanomaista ja dialogiin perustuvaa ja semmoista eri ihmisten ja mielipiteiden kohtaamista. Ja mun tapauksessa se on aika pitkälle kans niin kuin tiedon levittämistä. Ja mä näen, että kaikilla näissä on niin kuin roolinsa toki, mutta että ehkä korostaisin sitä niin kuin tiedon levittämisen tärkeyttä siinä, että kun sanoin aikaisemmin, että ihmiset pelkää sitä, mihin he ei ole tottunut, niin nimenomaan tällä tiedon levittämisellä voidaan lievittää sitä pelkoa. Kyllä mä uskon, että museot on valtavan tärkeä osa sitä. Mä oon itse harras museoihminen, oon aina ollut ja oon aina ajatellut, että museoiden rooli on vähän semmoinen, niin kuin, tai voisi ainakin olla semmoinen niin kuin keskustelun herättäjän rooli. Ja että kun museo tavallaan on tila, joka ei periaatteessa diskriminoi, että kaikenlaiselle niin kuin ajattelutavalle ja maailmankuvalle voi antaa niin kuin tilan selittää itseään, niin mun mielestä museoilla voisi olla tosi niin kuin olennainen rooli siinä, että miten niitä kulttuurien välisiä kohtaamisia tapahtuu ja että miten niin kuin tiettyjä aihepiirejä nostetaan esiin ja käsitellään. Että hirveästi semmoisia niin kuin aiheita, joita vaikka politiikassa tai mediassa tykätään vastakkain asetella, niin niitä harmaan sävyjä voidaan esitellä paljon laajemmin sillä tavalla, että kun ihminen tulee johonkin tilaan ja hän on niin kuin tavallaan halukas oppimaan, niin museo on just semmoinen tila, jossa semmoisia aiheita voi käsitellä. Että museoala on hirveän hyvä paikka harrastaa semmoista tietyn tyyppistä itsereflektiota siinä, että kun katsoo niin kuin museoiden historiaa ja just ketkä niitä on perustanut ja kenen kokoelmia sinne on saatu ja näin, niin väittäisin, että voidaan löytää tietyn tyyppisiä trendejä siinä, että ne ei välttämättä ole vähemmistöihin kuuluvia ihmisiä aina,
Ja mun mielestä museoilla on hirveän hyvä tilaisuus sellaisen itsereflektion kautta nimenomaan tehdä semmoisia päätöksiä esimerkiksi, että vaikka vähemmistöille kuuluvaa esineistöä palautetaan vähemmistöille tai käynnistää semmoista keskustelua siitä, että jos vaikka, mitä jos on semmoista esineistöä tai kokoelmaa, jota ei voidakaan palauttaa, että mikä sen tavallaan kohtalo silloin on ja kenelle se kuuluu. Ja mun mielestä nämä on myös sellaisia kysymyksiä, joita ei välttämättä tarvitse aina käydä myöskään tavallaan sisäisesti, vaan niitä voi myös käsitellä tavallaan näyttelyyn ja keskustelun herättämisen kautta, koska ei mun mielestä sellaisissa kysymyksissä, joissa käsitellään sellaisia niin kuin suuria eettisiä asioita, niin mitä enemmän ihmisiä osallistuu siihen keskusteluun, niin sitä avartavampaa se voi olla myös niin kuin museolle. Esimerkiksi, että kun Ruotsin puolella nyt tämän vuoden aikana on käyty paljon keskustelua siitä, että kun museoilla on hallussaan näitä saamelaisten kalloja ja sitten niitä on palautettu yhteisölle ja tavallaan haudattu asianmukaisin menoin, niin se on tietysti aika radikaali esimerkki siitä, että miten tietyn tyyppistä esineistöä päätyy museoiden haltuun, mutta kuitenkin, että se on hyvä esimerkki siitä, että siinä on selkeästi niin kuin joku teko, joka on tehtävissä. Mutta sitten mun mielestä hankalampi kysymys on sit se, että jos on esineistöä tai kokoelmaa, jota ei voidakaan palauttaa syystä tai toisesta, mutta tavallaan kaikkien eettisten sääntöjen mukaan se kuitenkin ei kuuluisi tavallaan ensimmäiseksi sen museon haltuun. Niin se on semmoinen keskustelu, jota mun mielestä kannattaisi käydä aika avoimesti esimerkiksi just näytteille asettamisen kautta, että museo voi esimerkiksi kertoa niin kuin sen tietyn esineistön historian ja miten se on päätynyt museon haltuun. Ja sitä kautta myös tavallaan tiedottaa ja valistaa museokävijöitä siitä, että ne asiat ei ole aina niin kovin mustavalkoisia ja että joskus aidosti voi käydä niin, että museo ei tiedä mitä tehdä eettisesti kyseenalaisella esineistöllä. Mutta mun mielestä erityisesti silloin, jos se on kyseenalaista, niin silloin sitä pitäisi käydä tosi avoimesti sitä keskustelua. No näin nuoren näkökulmasta, niin olisi hurjan toivottavaa tietysti, että 2075 mennessä ilmastonmuutos on pysäytetty, tai vähintäänkin sitä on rajattu niin, että planeetta on elinkelpoinen. Mutta ihan silleen välttääkseni liian fatalistista vastausta, niin mä toivoisin, että 2075 niin semmoinen niin kuin kulttuuriymmärrys ja kulttuurilukutaito olisi parantunut Suomessa ja että me osattaisiin niinku tunnistaa sitä, että minkä tyyppinen kulttuurinen dialogi on tavallaan tervettä ja minkä tyyppinen taas pönkittää semmoisia valta-asemia ja minkä tyyppinen ajaa vähemmistöjä niinku lokeroihin. Ja mä uskon, että se on asia, joka voidaan saavuttaa jo ennen vuotta 2075, mutta tietysti viimeistään siinä vaiheessa se olisi ihan hauskaa.